Att du låg där. Det går här vaikistaa. Ja. Jag tycker det är inte så mycket som det är. Det är inte. No niin, mikä tuli tei kurskeja, niin mitä sinne tein, niin... Aattelin, mitä nukkut teivät. Ja tuolta yksestä on kuvattu vaihtu, niin sitten se löyt, se löyt, se jala löyt. Aha, okei. Okei, hakko nyt ihme. No ei, vaikka paremmin, vaatimme sitten. Tule pitkin uibasit, että tulee joku minä olen pilvi, kun minä olen pilvi. Jalit puru. Mitä te aikaisesti levät ahoin? Kes se lööb lepoa tule? Mitä te nalja? Türa küll. Mida ta oli? Ta pane see aile. See on nii kiiresti, me võib nii aikaisesti toimub. Mida ma stamina vaata? Tuleb koguma. Parem poolt, et sinist tuleb siit. Päriselt? Jah. Ja siis on